Moro. Katos Päive, no mitäpä laitetaan? Ei tää oo mitään hanavettä. Kyllä tää lamakin kohtelu on aika kaltoa tätä minunkin bisnestä. Sua sentään näkee kylilläkin. Kosolasta kuulunut mitään sen jälkeen, kun ostivat tietokoneen. No, mitenkäs meinasitko sinä osallistua tuohon suvisprinttiin? Sehän ois taas viikonloppuna, lauantai taisi olla, joo. Minäkin joskus ennen vanhaa siihen osallistuin ja kyllä mä nyt mielessäni ihan hyvin pärjäsiksi, että toiseksi jäi, kun siinä oli 2 osallistujat. Joo, mutta toi perräpiä sitten varas ja on vienyt monen nuoren ihmisen hengen tuokin ralliharrastus, mutta ja semmoista se elämä on, että välillä sitä kuolee ja välillä sitä jää henkiin. Mutta oonhan varovainen, että kerranhan me vuotiailla eletään. No niin, kiitoksia. Älä sitten juo kaikkea kerralla, kolahtaa mennä kuin nyrkki silmään. No mitä? Ja pakuuks tarviks sä pakua vai lainaa vai? Ota tästä. Se voisi toi palauttaa ne sitten tänne pihalle pian, kun mä tarttisin ja niitä sitten kuitenkin tuossa jossain kohtaa. Kyllä meilläkin kylällä on aika paljon noita leipureita. Kun tielläkin on käynyt nuoriso ostamassa sokeria ja hiivoa, niin mua on perkeleesti, että kyllä varmaan hyvät pullat tullut. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Ohjelman sponsori on Petsamo Savukkeet. Hintaluokassaan mestari. Jos tänne huitaan saatana napina. Ei vittu, pitikö sunkin nyt vittu tulla tähän haisemaan vittu? Ihan tarpeeksi toi Jokke haisee ihan kuselle, niin vittu nyt täällä haisee kusia paskasotella sekaisin. No niin, kiitos sulle vittu. Hei, ei tää oo mitään hanavettä. Luuletko se ihan tosissa, että nää on ilmaisia? Vedä narukalla ja hyppää paskakaivoon. Näytäpä vittu vielä kerran tota saatana sormea, niin vittu se on viimeinen kerta sitten. Rauman ja Vaasa. Ai hitto, kun särkee pää niin vituusti. Saatana.
Mitä vittua oikeesti? Tuu vittu tänne näyttää tota saatana sormees vittu, jos sulla on jotain vittu asiaa saatana.